painaa tästä kameran napista, niin se laittaa kameran kiinni. Tuolla tavalla jäätyy tuo kuva. Ja sit voi tästä painaa ja katsoa videota. Sitten kun painaa kameran kuvautusta alhaalta keskeltä uudestaan, niin jatkuu. Ja sitten voi ottaa vaikka tuosta mänty ja taas lukitaan se sitten. Ja sehän on mänty. Koivu toimii ja mänty toimii. Tällä kuusi. Siinä on kuusi. Männyksi luulee. Ei ole riittävän kuusi. Olisiko tämä riittävän kuusi sille? Ei.